No niin, tervetuloa tänne syksyn avaukseen FIM-webinaarien parissa. Eli täällä on syyskuun ensimmäiset päivät menossa ja ainakin Helsingissä keli on tänään aika lailla syksyisen näköinen ollut. Ja täytyy myöntää, että on näissä markkinoillakin ollut vähän tämmöistä enemmän vesisadetta, kun riemu juhlaa taas nämä ihan viimeiset päivät. Mutta mä oon tässä Lippo Suominen, FIMin ja S-Pankin päästrategi. Meillä on tänään tarkoituksena sitten vähän katsella, että mitä se syksyn sää lupailee tuolla markkinoilla ja toki se iso kysymys tulee tuolta rapakon takaa, mitä vaaleissa on luvassa, mitä ne vaalit merkitsee meille ihan tavallisille suomalaisille ja tavallisille suomalaisille sijoittajille ja mihin tämä maailma oikeastaan menossa. Eli katsellaan tälleen vähän laajemmin nyt sitä, että miltä tämä syksy näyttää, mitä se on tuomassa tullessaan. Ja heti tässä alkuun muistutus, tämä nauhoitetaan, tämä on jälkikuunneltavissa. Tämä koko lähetys, jos nyt jää kesken tai jos joku muu haluaa kaveri kuunnella, niin se löytyy sitten. Ja toinen on, että siellä oikealla alhaalla on teillä kysymyksille tilaa, eli voitte lähettää kysymyksiä tänne. Me vastaillaan sitten parhaamme mukaan, mitä osataan niihin lähetyksen lopuksi, mutta ensin käydään vähän läpi tätä markkinaa laajemmin. Meillä on täällä tänään tämmöinen yleismaailmallinen kompo kasassa, eli meillä on nyt oikeastaan ensimmäistä kertaa täällä webinaarissa oikein kunnon ulkopuolinen vieraskin. Meillä on Hanna Laureen, Elinkeinoelämän keskusliitosta, kauppapolitiikan johtaja. Eli hän tulee tänne puhumaan nyt sitten vähän, että miltä tämä maailma niin kuin isona kuvana näyttää, mitä tuo kauppatilanne näyttää, koska se on kuitenkin aika iso, ja mitä ne vaalit oikeastaan sinne suuntaan merkitsee. Ja sitten meillä on Linnavuoren Mikko, meidän FIMin USA-rahastohoitaja. Täällä parikymmentä vuotta jo FIMissä istunut ja jenkkejä katsellut ja nyt vähän taas saa ihmetellä tuossa, että onko meillä nyt uusi IT-kupla tuolla käynnissä, eli palataan Mikonkin kanssa tähän aiheeseen sitten tuossa vähän myöhemmin. Laitetaan tuolta esittämään, eli tuossa noin, niin näette ihan kuvanakin meidät, sen lisäksi näette live-kuvana meidät täältä näin. Katsotaan ensiksi, että mitä toi markkina näyttää ja mistä tämä syksyllä sitten laajemmin puhutaan ja sitten pureudutaan niihin vähän syvemmälle. Kaiken kaikkiaan meillähän on ollut ihan käsittämätön sijoitusvuosi, jos ihan rehellisiä ollaan, joka olisi vuoden alussa sanonut, että tämmöistä tulee olemaan, niin ei muuta kuin isot uploadit sille. Meillä on ollut mieletöntä nousua vuoden alku, aikamoista huumatunnelmaa ja sitten meille tuli yksi pikku virus, joka pisti kaiken uusiksi ja sitten tuli taas täyskäänne toiseen suuntaan. Mitä sijoittajalle on jäänyt käteen? No oikeastaan ei yhtään mitään. No ei nyt ihan näinkään voi sanoa, mutta aika lailla sanotaan, että vaisu tämä lopputulema. Ylös on menty kovaa, alas on menty kovaa. Maailman osakkeet tuottanut tänä vuonna 3,7% tappiota. Jos siitä siivottaisiin valuutta pois, niin ollaan itse asiassa plussalla. Eli siinä mielessä paljon meloa tyhjästä voisi ehkä olla tämmöinen sanonta tähän kohtaan. Markkinoiden välillä on isoja eroja. USA on ollut parhaasta päästä, Suomi on ollut hyvä markkina tässä näin, kun taas Eurooppa on ollut aika lailla vaisu tuolla noin. Ja toisaalta kannattaa huomata toi Q3, eli nyt siinä on viimeinen 2 kuukautta, jos katsotaan, niin kyllähän tämä meno on vaisuuntunut noin yleisesti ottaen, eli se kovimmat liikkeet markkinoilla nähtiin tuossa jo vähän aikaisemmin. Korkosijoittajalle tämä on oikeastaan taas ollut yllättävää. Vuoden alussa jälleen kerran kaikki lupasivat, että valtiolainat ei tuota mitään. Valtiolainathan on tuottanut 3% tänä vuonna, kun korot on laskenut aina vaan alemmas. Mutta jos miettii, että voiko korosta saada hyviä tuottoja, niin onhan tuo mielenkiintoista, jos katsotaan tuossa tuo keskimmäinen sarake, eli markkinoiden pohjasta maaliskuun lopusta, niin HJ:t yrityslainat, eli tämmöiset riskipitoiset yrityslainat, on noussut 22%. Eli kun me aina sanotaan, että korosta ei saa tuottoa, niin kyllä niistä joskus sitä tuottoakin voi tulla. Mutta toki se vaatii sitä melkoista riskinottoa. Tilikorosta ei ole tuottoa tullut, eikä tule jatkossakaan. Mutta jos mietitään, mitä tämä syksy nyt sitten tuo tullessaan, niin tuossa on 5 teemaa, jotka me on nostettu esille. Koronaa, elpymistä, talouden tekohengitystä, tuottokiimaa ja USA:n vaaleja. Tämä on varmasti ne pääteemat, joiden ympärillä tämä keskustelu pyörii. Se haastehan on tässä se, että näidenkin osalta tulee muuttumaan aika lailla vauhdikkaasti se, että mikä nyt on se kuumin juttu ja mikä sitä markkinaa sitten vie. Eli ailahtelevuutta voi luvata ihan varmasti on tänäkin vuonna tai tänäkin syksynä tuolla luvassa.
Mutta jos näitä katsotaan läpi lyhyesti. Ykkösteema, korona. No, keväällä mäkin sanoin, että korona tulee määräämään, mihin markkina menee. Olin täysin väärässä. Jos katsotaan, että mistä markkina kääntyi nousuun, oli maaliskuun lopussa. Missä kohtaa koronatapaukset lähti hurjaan nousuun, oli maaliskuun lopussa. Eli eihän tämä loppujen lopuksi ole sitä sitten ollut se markkinoiden selittäjä muuta kuin sillä, että markkinat hinnoitteli sen koronan jo ennen kuin se oikeastaan lähti iskemään tuolla oikein kunnolla. Tällä hetkellä ollaan ennätyslukemissa maailmalla. Koronaa on enemmän kuin koskaan. Ja siihen nähden se rauha, mikä tuolla on ja luottamus, mikä on, niin on osittain kyllä yllättävääkin. Yksi selitys siihen on se, että jos katsotaan niin tätä länsimaita, erityisesti tuossa Yhdysvallat näkyy vihreällä. Yhdysvalloissa tautitapausten määrät on laskussa. Se, missä noi kasvaa, on kehittyvissä maissa. Intia nousi nyt justiinsa maailman uudeksi koronakeskukseksi. Meneekö tämä ohi? Kyllä aika vaikea nähdä, että tämä ihan vähän aikaa tästä ohi menisi. Me tarvitaan se rokote. Tänään saatiin huonoja uutisia, kun AstraZeneca veti oman rokotesuunnitelmansa pois tuolta noin. Mutta kyllä se rokote sieltä todennäköisesti tulee. Onko se vielä uutinen? No on se uutinen, vaikka sitä aika paljon markkinoilla varmasti on jo hinnoiteltu. Eli siinä mielessä se ei ole ihan niin paljon markkinoiden kannalta merkittävä. Talouden kannalta se on äärimmäisen tärkeää. Mun on vaikea nähdä, että talous lähtee toimimaan kunnolla ennen kuin me saadaan se rokote aikaiseksi. No mitä se korona nyt sitten on taloudelle aiheuttanut? No se aiheutti sen romahduksen ja nyt toiveikkuus on aika lailla ollut nousussa tuolla noin. No tässä on minusta ehkä hyvin havainnollista tätä, että mistä tämä talous menee. Hanna vähän voi valastaa tätä lisää sitten tarkemmin, mutta niin kuin, mehän ollaan nähty se romahdus, me ollaan nähty selkeä elpyminen, me ollaan nähty se käänne. Mutta kyllähän tuossa matkaa on vielä paljon jäljellä. Eli tässä Yhdysvalloista lukemia nähdään, että työttömyysaste oli 3,5 ennen koronaa, se pamahti 15 ja nyt ollaan 8,5 menossa. Puolet on korjattu, puolet olisi vielä korjattavana ennen kuin me ollaan palattu takaisin sinne, mistä lähdettiin. Sama noi työpaikat, mitä tuolla on syntynyt, nähdään, että viime kuukaudet on ollut kivoja lukemia, ollaan saatu uusia työpaikkoja. Mutta me ollaan saatu uusia työpaikkoja ehkä 10 miljoonaa ja me hävittiin niitä 20 miljoonaa. Eli paljon on vielä jäljellä tätä näin, mutta aika lailla tämmöinen toiveikkuus on tällä hetkellä voimissa. Ja ihan sama koskee yritysten tuloksia. Tuossa on Yhdysvalloista yritysten tulostilanne. Nähdään vihreällä antoi viimeisin, eli kesäkuussa loppunut tuloskausi. Tulokset romahti hurjasti tuolta viime vuoden lopusta. Nyt nähdään, että käännetään nousuun, mutta jos on toiveikkuutta tuolla talouden osalta, niin tulosten osalta vielä paljon enemmänkin toiveikkuutta. Eli kyllä tähän on aika kovat nämä odotukset tuonne noin. Se täytyy muistaa. Suunta on oikea, se on hyvä asia, se vetää tuonne osakkeisiin porukkaa, mutta kyllä ne odotukset on aika lailla kovilla jo tällä hetkellä. No mikä se elpymisen on mahdollistanut, niin kyllä siellä pitkälti taustalla on tuo talouden tekohengitys. Se, mitä valtiot ja keskuspankit on tehnyt, on kyllä ollut aivan ennennäkemätöntä ja sillä on tosi iso merkitys. Ja sillä on merkitys nyt ja sillä on merkitys jatkossa. Tuossa on muutamalta isolta maalta valtion budjettialijäämä, miten se on kehittynyt vuodesta 2015. Nähdään tämän vuoden hurret lukemat. Tämä on IMF-ennuste keväältä. Tällä hetkellä voi näyttää vähän erilaiselta, mutta pohjimmiltaan näin se menee. Nyt valtion rahoilla sumeilematta elvyttää taloutta. Se on tärkeää, se on tarpeen tässä tilanteessa, mutta se on kyllä äärimmäisen hyvä kysymys, että millä täältä pois tullaan jonain päivänä. Ja se, mikä kannattaa tuossa huomata, että Saksaa lukuun ottamatta kaikki maathan velkaantui jo ennen koronaa. Eli tämä vain tuplas nyt sen velkaantumistahdin tai triplas, riippuu nyt mitä maata katsellaan. Mutta joka tapauksessa, kyllähän me oltiin pikkuhiljaa enemmän ja enemmän valtion varaa menossa ja nyt me ollaan toteutettu vähän isompikin loikka siinä yhdellä kertaa. Ja mikä mahdollistaa tämän, että valtiot voi nyt sitä maailmaa pelastaa, meidän talouksia pelastaa, on se, että keskuspankit saa avasi rahahanat, rahaa saa sieltä nollakorolla tällä hetkellä niin paljon kuin tarvitaan, sanotaan nyt vaikka näin. Eli tuossa näkyy Euroopasta, euroalueelta EKP-ohjauskorko. Se on ollut vuodesta 2016 nollassa ja se tulee olemaan siellä vielä tulevina vuosina
nähdään keskuspankin tase, eli paljon keskuspankki on ostanut näitä valtionvelkoja ja muita velkapapereita, nähdään tuo pystysuora nousu tuolla noin. Tässä tilanteessa edelleen munkin mielestä tämä on järkevää ja se on ihan oikein, että näin on tehty, mutta millä me tästä tullaan pois, niin on se varmasti jotain tosi monet siellä toisen päässä miettii, että mikä tässä on, mihin tämä johtaa. Ja jos se helppo vastaus on aina, että hyperinflaatiohan sieltä tulee, no vedetään siihen vähän vastapalloon, missä se meidän inflaatio onkaan. Tässä on tuoreimmat inflaatiolukemat euroalueelta. Me olemme deflaatiossa. Eli se peikko, joka sieltä kurkistelee kuvan takaa, ei ole inflaatiopeikko, vaan se on deflaatiopeikko. Siinä mielessä älkää pidättekö hengitystä siihen, että missä kohtaa se inflaatio tulee. Me tarvitaan vielä aikamoinen käänne ennen kuin sitä on tuolla luvassa. Eli tekohengitystä tulee lisää niin valtioilta kuin keskuspankiltakin. Se on sijoittajille hyvä uutinen toistaiseksi. Pitkällä tähtäimellä iso kysymysmerkki. No miten sitten sijoittajan kannalta tämä on johtanut, kun meillä on korot nollissa, pysyy nollissa vielä pitkään. Tässä on tämä aika mielenkiintoinen kuva, kun tuossa itsekin törmäsin elokuussa. Eli tuossa Yhdysvalloista otettu. Nyt täytyy muistaa taas kerran, että Yhdysvallat on yli puolet maailman osakemarkkinoista. Eli miksi me puhutaan Yhdysvalloista niin usein on siksi, että sillä on eniten merkitystä. Ei me eri suuntiin mennä täällä. Yhdysvalloista nähdään, miten tuossa on keskuspankin tase, näkyy liilalla, ja sitten näkyy osakkeiden PE-arvostus, eli hintasuhteessa tuloksiin, miten kalliita osakkeet on. Niin toi on kyllä ihan käsittämättömän käsikädessä mennyt tässä näin. Nähdään toi hyppy. Osittain voi olla sattumaa ja osittain voi olla muita selityksiä, mutta kyllä tuossa myöskin tietty järki on taustalla. Kun Yhdysvalloissakin nyt se korot painettiin nollaan, niin porukka miettii, että osakkeista voi maksaa entistä enemmän, ja se on kyllä sitten näkynyt tuolla monessa osakkeessa. Koska kyllähän tämä niin vaan on, että sijoittajilla on se positiivinen ongelma, että on rahaa, jolle halutaan tuottoa. Vanhaan hyvä aikaa me ollaan totuttu siihen, että korot on hyvä vaihtoehto, sieltä saa kohtuullista tuottoa. Se näkyy tuossa harmaalla, Yhdysvalloissakin korot on nyt lähes nollaan painanut. Liilalla on tuossa tulostuotto, eli paljon yritykset tekee tulosta suhteessa markkina-arvoonsa, mikä on yrityksen kannattavuus. Huono uutinen on tässä se, että toi tuotto-odotus, eli tulostuotto on laskenut Yhdysvalloissakin voimakkaasti. Se on enää reilu 4% näillä arvostustasoilla. Mutta samaan aikaan korot on laskenut samaan tahtiin, niinpä toi vihreällä näkyvä tuossa osakkeiden riskipreemio, eli paljon se tuotto, lisätuotto-odotus siitä, että menee osakkeisiin. Se on itse asiassa edelleenkin hyvä, se on hankala olla vakaa tuossa 4% pinnassa, kun korot on nollassa, niin kaikki mitä saat on kotiin päin. Siksi on ihan ymmärrettävää, että ne osakkeet edelleenkin houkuttaa niin kauan, kun me ei nähdä pettymyksiä. Tämä on totta kai se iso murhe tuossa noin, että jos talous kääntyy laskuun, niin sitten pitää katsoa uusista. Niin kauan kun suunta on oikein, niin kauan toi pitää kyllä pintansa. Mut nyt ne pettymysriskit on toki kasvanut. Tämä tuottojahti on ollut aika moista ja se on tietysti osunut aika lailla tiettyihin yrityksiin. Yhdysvalloissa osakkeet on tällä hetkellä 3% plussalla tänä vuonna. Jos me otetaan tämä kuumat osakkeet, eli tässä niin kuin FANG Plus on tehty tämmöinen indeksi, siellä on Facebook, Amazon, Apple, niin edelleen, näitä kaikista kuumimpia nimiä, ne on noussut 60% tänä vuonna. Jos sieltä otetaan kuumista kuumin tuonne automiehille, on Tesla. Tesla on tippunut lähes 40% huipustaan viimeisen parin viikon aikana, onko se niin pitkä aika. Siitä huolimatta se on tänä vuonna noussut 300%. Eli kyllä tuolla melkoista ylikuumenemista on, siksi mä sanoin Mikolle, että tulee tästä vähän IT-kuplaa mieleen, niin kyllä täällä tiettyjä samanlaisia merkkejä on. Ja ne, jotka haluaa jahdata niitä hurjia tuottoja, muistaa, että joskus siitä takapakkeakin tulee. Ja jos pitkällä tähtäimellä katsotaan, niin tämä oli aika hauska kuva tuolla tuli vastaan, että miten se maailma vähän pidemmällä tähtäimellä menee. Tuossa on 15 vuoden välein katsottu maailman 8 suurinta yritystä. Yksi yritys on sama ollut silloin vuonna 2005 kuin on nyt, eli Microsoft on edelleenkin listoilla. 7 muuta yritystä on vaihtunut. Vuonna 2005 me vielä sijoitettiin innoissaan General Electriciin, öljyyhtiöihin niin kuin Essoon ja Shelliin ja Walmartiin ja niin edelleen. Nyt me tykätään vaan teknoista.
niin tätä näyttää vuonna 2035, niin melkein voi luvata, että tuo ei ole sama lista tuossa enää sitten näkyvillä. Eli jos näihin menee, ja kun näihin menee, hyviä sijoituskohteita monessa mielessä, mutta kannattaa muistaa, että mikään ei ole ikuista. Eli riskejä riittää. Ja vielä se kuuma puheenaihe tähän syksyyn tulee olemaan sitten tämä Yhdysvaltain presidentin vaali. Sinänsä mä olen yleensä ollut sitä mieltä, että vaaleista puhutaan enemmän, mitä niiden merkitys oikeasti on. Mutta toisaalta, jos katsotaan tuonne taaksepäin, niin kyllä tuolla aika merkittäviä asioita tapahtuu ihan poliittisista päätöksistä johtuen. Nyt kaikki suomalaiset jännittää, tai oikeastaan suomalaiset ajattelee, että eihän nyt voi enää toista kertaa sitä mokaa tehdä, että ne valitsee Trumpin presidentiksi. No, ei niitä pitäisi olla 4 vuotta sitten sitä tehdä. Toisaalta samana hengenveto on todettava, että mitä aikaa tämä viimeinen 4 vuotta on ollut osakesijoittajille, niin tämähän on ollut juhlaa aina koronaan asti. No, miten vaaleissa sitten käy? Ja uskotaan, että yleisesti uskotaan, että Biden voittaa ne vaalit, mutta tuossa on vedonlyöjien kertoimet. Tuossa asteikko hävisi näköjään, mutta se on tuossa viime kuukausilta. Nähdään, että itse asiassa pari viikkoa sitten oltiinkin taas tasatilanteessa. Nyt Biden on jälleen vetänyt eroa tuolla, eli noin 5% on tällä hetkellä ero Bidenin hyväksi, mutta muistetaan 2016 vaalit, niin kyllä sille yllätyksiä vielä voi tulla vastaan. Eli ei tämä missään nimessä ole taputeltu tämä juttu, ja siinä mielessä onkin äärimmäisen mielenkiintoista miettiä sitä, että mitä se tarkoittaa. Jos meillä on Trump, mihin suuntaan maailma menee, jos meillä on Biden, meneekö se itse asiassa eri suuntaan siitä, niin, koska mä en olekaan vakuuttunut, mutta annetaan Hannalle mahdollisuus vakuuttaa mut siitä, että maailmalle löytyy parempi vaihtoehto jommasta kummasta tai mitä kaiken kaikkiaan tämä tuo tullessa. Eli tässä kohtaa mä nostin näitä systeemoja esille ja tarjotaan tähän viimeiseen nyt sitten vähän tiukemmin kiinni. Eli Hanna Laureen, asiantuntija eri puolilta tuolta maailmankaupasta ja nyt sitten tosiaan viimeisimmässä Elinkeinoelämän keskusliitossa johtajana kauppapolitiikassa, niin pääsee vähän valaisemaan, että mihin maailma on sillä puolella menossa. Joo, kiitos. Mulla on tässä muutamia hajanaisia kalvoja, mutta ajattelin vapaasti puhua niiden ympärillä. Ja painottuen, niin kuin toiveena oli täällä, niin ehkä sitten Yhdysvaltoihin. Ja tietysti, ketkä on käynyt Washingtonissa viime aikoina niin tietää, että siellä kun on, niin jokaisessa kokouksessa, joka tapauksessa puhutaan Kiinasta. että se on ehkä ollut semmoinen niin kuin merkitsevä, kauppapolitiikassa ainakin merkitsevä asia, että joka paikassa on puhuttu Kiinasta. Olin ulkomaankauppaministerin mukana pari vuotta sitten ja vuosi sitten, ja se oli niin kuin sama laulu joka paikassa, ja varmaan kohta päästään siihen, että miksi näin on, ja se näkyy ehkä jo noista sinun kalvoista, että miksi se kiinnostaa ja miksi se sit eri tavalla, mutta mennään päästäänkö näistä tästä eteenpäin, just näin. Mutta tietysti tämmöinen vanha muistutuskuva, jonka kaikki on tietysti nähnyt, että maailmankaupan romahdus on siis ollut suurempi kuin finanssikriisissä. Sehän ei tietysti kaikkea kerro, se ei kerro tietysti taloudestakaan, mutta se on aina hyvä niin kuin sillä tavalla muistaa. Ja se ei välttämättä seuraa niin tarkasti niitä koronalukuja, koska toisenaan on reagoitu eri tavalla, ei ollakaan lyöty taloutta ja satamia kiinni. Eli periaatteessa nyt sitten enemmän reagoi siihen kysyntään ja epävarmuuteen, ja investoinnit on jäässä, kun siihen niin kuin valtioiden pakottamaan sulkutilaan. Ja sitten tietysti se, mikä aina, että millä tavalla eri alat reagoi, ja ainahan tämä on niin kuin yksi piste, mutta mulla on ehkä muutamia kuvia, jotka kuvaa sitä, miten mä ajattelen, mikä liittyy nyt Yhdysvaltain vaaleihin, kauppapolitiikkaan ja siihen, että kauppapolitiikkahan on jäljessä sijoittajia tietysti. Hirveän alkavat suojaamaan jotain alaa siinä vaiheessa, kun itse asiassa raha ei ole menossa toisaalle, koska silloin kun kasvua, jollain tavalla kasvu tulee niin kuin hidastuu, niin silloin protektionismi alkaa voittamaan. Eli kauppapolitiikka valitettavasti on vähän myöhässä näistä talouden trendeistä, mutta tässä nyt ehkä näkyy se yleisesti, että palvelut Suomessakin, matkailu lasketaan palveluvientiin, ja se täytyy sillä tavalla ottaa vähän niin kuin omaksi, mutta palvelut yleisesti
on olleet resistentimpiä tälle koronakriisille ja palvelut on elpynyt nopeammin. Ja tietysti tähän kuuluu nyt teolliset palvelut, mistä puhun, eli ei vaan nämä täällä. Ja palvelualan odotukset, kuten nähdään, ovat kautta linjan jollain tavalla parempia. Toinen on vähittäiskauppa, ja siihen kuuluu tietysti myös ystävämme Amazon, mutta se, että tämä ei näyttäydy kaikilla aloilla ja kaikissa yrityksissä samanlaiselta, vaikka harvalle on niin positiivinen. Ja tämä on ehkä se, mihin tullaan sitten reagoimaan kauppapolitiikalla ja USA-vaaleissakin niin kuin jälkijättöisesti, mutta tässä on tämmöinen niin kuin tarinan kaari, mitä mä ehkä haluan vähän rakentaa. Ja tässä nyt katsotaan vielä teknologiateollisuus, joka on EK-suuri vientiliitto, hyvin niin kuin havainnoinut sen, että kuinka tavarakaupassa teknologiateollisuuden sisällä ja samoilla, jopa samoissa yrityksissä niin kuin teolliset palvelut, niin kuinka odotukset eroavat toisistaan. Ja kun ikään kuin teollisuudessa valmistavassa ajatellaan, että hiljaisin aikaa vasta edessä, tietysti jälkisyklinen tilaukset, sisällä olevat tilaukset toimitetaan, mutta tilauskirjat on tyhjät, jos dramatisoidaan. Ja kuinka sitten taas niin kuin teollisten palveluiden puolella tilanne on aika toisen näköinen. Ja tämä ehkä mun mielestä kuvaa aika paljon sitä, miten sanoisin, tämmöisten hyvin kehittyneiden osaamisvetoisten maiden niin kuin nykyisyyttä ja tulevaisuutta tässä. Ja sitten tietysti meillä on paljon yrityksiä, joissa myydään vaikka hissi, mutta tuotot kuoritaan hissi- ja huoltosopimuksista autoksi. Mä oon kuullut jo pitkään, että autoteollisuus on samanlaista, eli niistä, että se nimenomaan sitten nämä palvelut, jotka liittyy siihen, tuovat tämän katteen. Tämä tulee sitten näkymään. Ja tässä on niin kuin tämmöinen, tietysti mekin tehdään monenlaisia skenaarioita kauppapolitiikasta. Niin kuin sanotaan, kauppapolitiikka on aina jälkijättöinen taloudelle. Mutta jos nyt niin katsotaan, että jotka kauppapolitiikan vuoksi tulevat tässä kärsimään, niin kyllähän tässä nyt näkyy ihan selvästi, tämä on osittain tietysti Suomen ympäristöä tehty, mutta teollisuuden välituotteet, vanha teollisuus, tämmöinen niin kuin tietyllä tavalla tavaravienti, se on näkynyt jo näissä tämän syksyn luvuissa, se on näkynyt jo pidempään, niin kuin, pidempään myös muualla. Ja sitten mitä se näkyy mulla kauppapolitiikassa, on tietysti terästullit, terästuontikiintiöiden jäädyttäminen, kaikki tämä, mikä on tässä, missä Trump on ollut erittäin vahva, Kiina, EU, oikeastaan aurinkopaneelit ja teräs on niin kuin nimittänyt tätä tariffisotaa, millä me tässä koko ajan niin kuin pelataan, mutta se kunnon ylituotantoalat. Ja se, että osittain näissä jossain raaka-aineissahan on niin kuin näkynyt raaka-aineen arvo on noussut, mutta tämä on myös se sama teollisuus, jossa nyt on sitten ylikapasiteettia kysytään verrattuna. Mutta se näkyy tämmöisenä niin kuin ehkä taktisena kauppapolitiikassa, että se on sitä niin kuin tariffia ja kiintiö ja mikä niin kuin dominoi uutisia. Tässä on sanotaan, että jos on tuotanto Suomessa ja markkinat muualla, mutta tämä tietyllä tavalla kyllä on reflektoinut myös USA:ssa sitten Trumpin politiikkaa. Hän on ollut kova raskaan teollisuuden ja maatalouden mies näillä pikku diileillään. Ja tietysti sanonut, että hän haluaa tuoda nimenomaan raskaan teollisuuden valmistusta takaisin Yhdysvaltoihin. Ja nyt tietysti kysymys kuuluu, että kuinka fiksua tämä kaikin puolin on. Ja kauppapolitiikallakin on siihen sanomista, että kaikki säännöt ei näitä niin kuin reshoring taktiikoita tue. Sitten tietysti matkailu, kuluttajakäyttäytyminen, tämä korona itsessään nyt tällä hetkellä siihen vaikuttaa, se on päivän selvä. Suomessa on palveluvia, niin kasvu tuli niin pitkälle sieltä, että sitä tuotiin. Mutta tietysti se, että missä näkyy, ja tämä on nyt se, missä kauppasotien tai kauppapolitiikan koko valokeila on. Jokainen maa, joka elvyttää, sanoo, että meidän vienti elpyy näistä ja meistä tulee tekoälyn suurvalta ja näin poispäin. Mutta palveluja konsultoitiin ehdottomasti. Sekin, että siellä, missä infralla elvytetään, niin siellä tarvitaan insinöörejä palvelemaan, konsultoimaan. Mun suosikkitarina oli Venäjän tuonninkorvausohjelma, joka oli katastrofi, vaikka
suomalaiselle maitotuotteiden viennille, mutta siellä oli palvelua konsultoita, kun niitä tuotantolaitoksia piti rakentaa. Toisille sekin oli jopa voitto. Ja sitten digitaaliset palvelut on päivänselvä, että toiset maat ja markkina-alueet ovat tässä toisiaan jäljessä ja niin kuin tavallaan sitten nielevät jotkut säännöt tästä, mutta näistä yritetään nyt päästä esimerkiksi WTO:ssa sopimukseen. Siellä on sekä USA että Kiina 2019 lanseeratussa sähköisen kaupan neuvotteluissa samassa pöydässä. Ja siellä on kaikki rajat ylittävät tietovirrat, kaikkea tällaista. Ja tietysti ajatus siitä, että päästäisiin sopimukseen WTO:ssa niin pian kuin markkinat ja talous kaipaa, niin me ei olla ketään varmaan kovin optimistisia, mutta kaikki ovat samassa pöydässä. Sitten bio- ja terveysteknologia, se oli nähtävissä jo ennen tietysti ennen tätä koronakriisiä ja sitten se on niin kuin akseleroitunut tämän aikana. Lääketeollisuus, tullaan siihen kohta, mutta kun puhutaan näistä toimitusketjuista, niin tietysti Kiinan riippuvuus lääketeollisuuden ja terveysteknologian tietysti tämmöisissä perusasioissa on aika suurta. Sekä raaka-aine että sitten se niin kuin alkuvalmistus, ja siihen ollaan nyt niin kuin herätty. Ja sitten resurssitehokkuus, mutta tämä kun kääntää, niin näistä kaikista itse asiassa kauppaneuvottelut menossa, osa WTO:ssa, osa on, katsotaan Brexittiä, katsotaan UK-USA, niin voidaan katsoa, missä ne kipukohdat on, koska kaikki toivoo itselleen täältä nyt niin kuin kasvua, ja tämä on meidän tämä strateginen ala. Brexit-neuvotteluista juuri tuli, että ei Britannia ajattele niin kuin suorien valtion tukien maksamista, vaan he ajattelevat, että tarjoaa niin tämmöisen kevyemmän regulaatiojärjestelmän ja insentiivejä, alhaisia veroja näille korkean teknologian yrityksille ja finanssipalveluille sijoittautua. Ja tässä on Manner-Euroopalla vähän niin kuin hätä, ja siksi tämä neuvottelutilanne osittain on mitä on. Mutta tällaisella alustuksella sitten tietysti just tämä arvoketju, mistä puhuin nyt. Tässä nyt niin esimerkki siitä, mikä tilanne on jo ollut, tämä Kiinan riippuvuus. Tämä on minusta sinänsä vähän hassu, että kun muistetaan sitä koronalyömistä Eurooppaan, niin eihän pitkiä viiveitä ollut, että Kiinasta ei olisi itse asiassa saanut. Ei Kiina rajoittanut vientiä. Se oli logistiikka, mutta sinänsä, että tähän on herätty, mutta onko ollut niin, että olisi jokin, että sieltä olisi niin kuin toimitus katkennut pitkäksi aikaa, niin väitän, että ei olisi, mutta siitä huolimatta puhutaan, että nyt toimitusketjuja pitää siirtää, mutta ne eivät itse asiassa kyllä ainakaan ensimmäisessä alussa milloinkaan katkenneet. Mutta tämä tietysti nimittää nyt tätä teollisuuspolitiikkaa pitkälti myös Yhdysvalloissa. Kun luin Bidenin ohjelmaa, niin sehän on nostettu täällä hyvinkin kärkeen. Ja sitten tietysti tämä kaupan esteiden trendinomainen kasvu, mikä on ollut jo ennen koronaa ja kasvoi eksponentiaalisesti hetkeksi silloin toisen tai ensimmäisen aallon tullessa Eurooppaan. Mutta ehkä tämä on semmoinen, että tämä on PK-yrityksille niin kuin kovin juttu. Ja sitten tämmöiset isot lokalisoituneet yritykset, jotka ovat täysin niin kuin eriyttäneet toimintansa Kiinan USA-markkinoilla, ja ottavat sen, niin ne tuntuvat niin kuin kestellä näitä tämmöisiä pienehköjä kaupan ristiä, koska voivat lokalisoitua, mutta sitten tämä estää ehkä uusien markkinoille tulijoiden mahdollisuuksia, kertoo Euroopassa, puhutaan European Champions, ja Kiinassa lähdetään valitsemaan voittajia, että tämmöistä jättiyritysten paluuta tukee tämmöinen niin kuin monimutkaiset kaupan esteet, koska kaikki ei voi lokalisoitua. Tämä on hyvä huomata, että nämä eivät ole trendejä, jotka on koronasta alkanut, vaan ne ovat pitkään käynnissä. Ja Trumpin valinta jo aikoinaan näitä tietysti voimisti. Siellä on kaikessa hiljaisuudessa tullut uusia julkisen hankinnan, niin kuin tiedetään, kotimaisuusvaatimuksia. Mutta se nyt, että kun kerran kysyntä laskee, niin mitä tästä nyt sitten vielä seuraa? Nämä isosti uutisoitiin näitä tietysti vientikieltoja, ei saa viedä kasvomaskeja muualle, kaikki Ranska kaapas. Mutta se, mitä tässä, niin nämä on tällaisia, mitä itse asiassa vain tuontikiellot ja kiintiöt on niin kuin tarkasti tippuu maailman kauppajärjestön sääntöjä vastaan tietyllä tavalla, mutta sitä tehdään erittäin paljon niin kuin poliittisin perustein ja niin kuin tuoteturvallisuusperustein Kiinassa. Kuten muistatte, niin löydettiinkin sitten koronaa ulkomailta tuodusta kalasta.
ja tuota Venäjällä aikoinaan sianlihasta ja näin, että ne on niinku tämmöisiä ehkä politisoituneita kieltoja ja kiintiöitä, mutta nämä on niinku vähenemään päin. Ja nämä pitää notifioida ja näistä saa ikään kuin tiedonkin sitten Tullin kautta. Mutta julkiset hankinnat ei ole kauppapolitiikassa reguloitu, ja tässähän Yhdysvallat on niinku jollain tavalla johtavat. Siellä on tämä Buy America, eli 55% pitää olla amerikkalaista valmistusta, ja sitten oliko teräs ja alumiini, niin yli 90 pitää olla Amerikan rajojen sisällä valmistettua. Ja se on suuri markkina, ja sitä varmasti vaalien jälkeen kasvatetaan. Eli se on valtio suuri niin kuin ostaja tai koko julkinen sektori, osavaltio kuntatasolla. Ja tuota, sitten tietysti tämä, mitä sä sanoit, että mono- ja oligopolistiset markkinat tietyillä aloilla, eli tämmöiset niin kuin uudet haastajat, joilla olisi kilpailukykyä ynnä muuta, niin teollisuus- ja kauppapolitiikan turvin yritetään pitää nyt todella ruodussa, ja se tulee olemaan niin kuin ongelma, että jätit pysyy jätteinä, vaikka ne ei ehkä taloudellisesti sitä ansaitsisikaan. Sitten tietysti tämä kolmansi maan julottua vientivalvonta ja pakotteet, tässähän Yhdysvallat on aktivoitunut. Ja myös Euroopan kyberturvallisuus, teknologia, ennenhän tämä oli, liittyi niin kuin YK-pakotteisiin tai sitten Venäjän Krimin pakotteisiin tai asekauppaan, mutta korkeaseen teknologiaan. Eli vaikka olisi yritys, joka toimii, ei oikeastaan toimi Kiinassa tai Yhdysvalloissa, mutta se vaikuttaa toimintaan, koska näitä kolmansia maita ja kauppakumppaneita neuvotellaan näiden rajoitusten taakse. Huawei-rajoitukset on erittäin, ja Huawei alihankkijat, että miten he ovat näistä, ja nämä on niin kuin lisääntymässä. Ja Yhdysvallat on erittäin hyviä ikään kuin tuomaan omat pakotteensa niin, että pankkisektori tai joku muu sektori noudattaa niitä, vaikkei laillisesti heitä sitoisikaan. Ja tätä tullaan kyllä näkemään tässä tota, varsinkin Kiinan kanssa. Ja sitten tietysti syrjivät valtiotuet ja epäsuorat valtiotuet, kaikki tietää nämä koronapaketit, että ei ole ehkä tässä sisämarkkinasääntöjäkin on vähän paukuteltu, mutta näitä tullaan nyt teille voittajille jakamaan kaikissa puolilaillisissa muodoissa, niin kuin Britannia sanoi, että jos ihan vähän vaan sitä kansainvälistä rollokkia rikkoo hyvin targeted. Niin, mutta nämä on tällaisia, mitä on seurannut. Nämä on itse asiassa ihan samoja, mitä silloin 2009 finanssikriisin jälkeen tuli eri kohteista. Ja nyt tästä nähdään tämä kauppapolitiikan jälkijättöisyys. Ne tulee kohdistumaan jalometallit, komponentit, auto- ja ilmailuteollisuus, missä ne on ollutkin, Airbus, Boeing. Mutta sen lisäksi kasvavassa määrin nyt näihin uusiin IT-kupla, jos halutaan, digitaalinen infrapalvelut, 5G, bioteknologia, lääkkeet. Ja sitten matkailu- ja liikennesektori laajasti on aina myös mahdollinen, koska myös sekä ei ole maailmankauppajärjestön sääntöjen alla. Eli mitään sanktioita ei seuraa siitä, että itse tekemien sopimuksia uudelleen tulkitsee. Mutta nämä on ehkä sellaisia, mitkä maailmassa tulee tapahtumaan osa USA-vetoisesti ja osa USA:sta huolimatta, ja kohta nähdään sitten, kuinka siihen ehkä sitten itse kukin kandidaatti suhtautuu. Ja tässä nyt on vielä tämä, että valtiokapitalisti ja protektionisti vahvistuneet myös ennen kaikkea Yhdysvalloissa, joka ei ollut tästä kovin tunnettu. Ja sitten tämä Kiina-USA-valtataistelu, taloudellinen valtataistelu, tämähän niin kuin nimittää, me ollaan kaikki siinä niin kuin tavallaan seurataan ja ihmetellään ja sitten valitaan, ja yritykset joutuvat myös niin kuin eriyttämään toimintoja, jopa yhtiöittämään kahteen eri paikkaan tarvittaessa, jos ovat strategisella toimialalla ja esimerkiksi tietovirtojen suhteen. Sitten tietysti nämä monenkeskiset pöydät ovat heikentyneet, ja WTO varsinkin erittäin hyvä, mutta on jäänyt jälkeen ja tullut digitaaliseen aikaan, eikä näiden epäsuorien valtion tukien aikaan, ja siitähän se USA:n kritiikki johtuu, että WTO ei ole pystynyt puuttumaan, sopimaan sääntöjä tai puuttumaan vaikka niin sanotusti näihin Kiinan niin kuin epäsuoriin valtiotukiin, niin kuin he puhuvat. Ja sitten tietysti tämä EU-kilpailuympäristö heikentynyt ja teknologinen takamatka kasvanut, että kyllähän tässä niin kuin USA ja Kiina näissä uusissa teknologioissa ja digitaalisuudessa on niin kuin se tiennäyttäjä, ja Eurooppa ei siinä niin ihan se niin kuin suurin tekijä on, niin kuin nähdään näistä suurista FANG-yhtiöistäkin. Hyvä puoli on se,
itse asiassa sekä USA:ssa että EU:ssa todella hyviä, kattavia historiallisia kauppasopimuksia neuvoteltu isojen markkinoiden kanssa. Kaikkia ei ehtinyt rankkaa vetää alas, mitä neuvoteltiin tyylimmäiden maiden kanssa tai nyt uudestaan Meksikon, Kanadan kanssa. Siellä on kuitenkin hyviä kehikoita, jotka on olemassa, jotka menee pidemmälle kuin koskaan aikaisemmin. Ja sitten taas ajatellaan Euroopalla meillä, niin meillähän on siis Mercosur-sopimus, järjettömän suuri talousalue, joka nyt on tietysti polvillaan, Japani, Singapore, Vietnam, Etelä-Korea. Ja näissä kaikissa paikoissa esimerkiksi on julkiset hankinnat auki eurooppalaisille yrityksille. Tämmöistä ei ole maailman historiassa nähty. No se, että toimeenpannaanko nämä. Se kipupiste on tietysti Kiina ja USA kanssa sopimuspohja on hyvin heikko. Hyvin heikko, mutta tietysti se, että ei, vaikka Trump on meteliä pitänyt, niin hän ei ole näitä neuvoteltuja sopimuksia kaikkinensa pystynyt, niin kuin, ne on siellä pohjalla edelleen. No, sitten päästään tästä kaikesta, että miten näihin reagoi, miten nämä läikkyy USA:ssa. Ja sitten tämä toisiko Biden muutoksen, sitähän kaikki miettii. Ja ehkä semmoinen niin kuin painotus tulee siirtyvää soijapavuista ja niin kuin autoteollisuudesta, vanhasta autoteollisuudesta, tästä miekkailusta sinne korkeaan teknologiaan. No se, mitä siitä tietysti seuraa, että nämä, mitä nyt on jo olemassa, esimerkiksi EU-kilpailuviranomaisen ja Facebookin ja näiden muiden jättien Amazonin välillä, niin en mä näe, että on mitään syytä siihen, ettei demokraatti hallinto suojaisi näitä omia teknologiajättejään kaikin puolin. Ja niin kuin sanoin, että USA on tässä johtava valta, niin tässä he pitää, ja kaikki mitä olen Bidenin ohjelmasta lukenut, puhuu tämän puolesta. Eli se, mitä ehkä näillä tietyillä sektoreilla voidaan vähän niin kuin periksi antaa, niin voidaan ulosmitata sitten uusista teknologioista. Se tapa tehdä kauppapolitiikkaa tulee muuttumaan, koska Yhdysvalloissahan, kun presidentti vaihtuu, niin sieltä vaihtuu virkamiehestä yksikön päällikköön asti ja lähetystöissä hirveän vähän. Ja se koko porukka, joka siellä on ollut, on demokraattien Obamankin aikana tekemässä just näitä TPP-sopimusta ynnä muuta, niin nämä vanhat neuvottelijat niin kuin palaavat ja kaikki Bidenin puheissa. Eli tämmöinen niin kuin sitoutuminen työtapoihin, jossa pyritään niin kuin monenvälisesti ja sopimusten avulla tämmöisiä goodwill-hyppyjä, Pariisin ilmastosopimukseen uudestaan liittyminen ei tarkoita sitä, että ilmastopolitiikasta on selkeä yhteisymmärrys, mutta että niin kuin, ehkä tämä, että USA tulee ainakin hetkellisesti takaisin näihin monenvälisiin pöytiin, se, että antaisi omista periaatteistaan periksi, siihen en usko hetkeäkään. Ja samaten niin kuin varmasti WTO:ssa, mutta ei USA:ta lakkaa ollenkaan painamasta tämä, että WTO voi tähän Kiinan niin kuin ylikapasiteettiin tai muuhun puuttua. Eli he voi olla siellä pöydissä, mutta he eivät varmastikaan yrittävät samoja periaatteita saada siellä läpi. Se, mikä on kiitos, että USA, Trumphan ei ollut kovin kiinnostunut USA-lähialueista, niin kuin Etelä-Amerikka, Kanada. Enemmänkin on niin kuin kaikki naapurit on ollut niin kuin vihamiehiä, ja tässä Biden on niin kuin selvästi ottanut, että hän taloudellista yhteistyötä tulee ennen kaikkea tekemään lähialueilla. Tämä tarkoittaa kaikenlaista, esimerkiksi vaikka Etelä-Amerikan osalta EUlla on sinne hyvät modernit kauppasopimukset, osaa jo toimeenpanno, niin tässä ei ole paljon aikaa. Ja sitten nämä julkiset hankinnat, tämä Buy America, eli Yhdysvaltain tietyt sektorit ottaa kaiken sen elvytysvaran sieltä sisämarkkinoilta irti, ja se tulee vaan vahvistumaan, että mikä sinne ajatus, että julkiset hankinnat avautuisi maailman kilpailulle, tai että tämä niin kuin paine siirtää tuotantoa Yhdysvaltoihin, se tulee ehkä toisella tavalla, mutta niin kuin sanoit, Bidenhan tietysti sitten niin kuin ammattiyhdistysliikettä laajasti kuuntelee, ehkä korkeamman teknologian, enemmän ehkä valkokaulus tässä tapauksessa, mutta siihen ei myöskään näe niin kuin periaatteellisia suuria muutoksia. Ja sitten tämä vastakkainasettelu Kiinan kanssa, se on niin kuin systeeminen ja se on taloudellinen. Eli yhteenvedettynä Trumpin tunnemme jo, mutta hänhän osaa yllättää.
ja hänellä ei ole semmoista niin kuin uskollista virkamieskuntaa. Se on vähän niin kuin ketä siellä kauppaedustajan alla on, niin se on vähän meille kaikille yllätys. Ja sitten Trump on nähnyt, että hän pystyy tämmöisiin niin kuin minidiileihin, taktisiin tarjokin alennuksiin, vaihtamiseen, mutta se on tietysti sijoittajalle se on semmoista niin kuin lyhyttempoista, vaikka sieltä tulisikin nopeita voittoja. Mutta se, että näistä suurista periaatteista tai siitä, että pitää tiettyjä Kiinan riippuvuutta vähentää, teknologiajättejä puolustaa, tuoda uudestaan, Biden tuo paljon enemmän tietysti tutkimuksen ja kehityksen kautta, mutta bioteknologiaa, niin nämä kaikki tendenssit tulee kyllä demokraattipresidentin alla jatkumaan. Sitä voi lukea ja sitä ei ole vaikea ennustaa. Tämä olisi minun tämmöinen nopea. Kaikki hakee niin kuin voittavia sektoreita ja yrityksiä samoista alueista. Kiitoksia, Hanna. Siis hirvittävän paljon kaikenlaista asiaa tuossa noin, että varmasti vähäksi aikaa on pureskeltu sinne. Mutta noin niin kuin periaatteessa et näe, että tämä niin kuin maailma radikaalisti muuttuu, vaikka presidentti muuttuisi. Se ei ole semmoinen radikaali muuttumistekijä, että varmaan niin kuin uutta toivoa tulee kansainvälisiin tai monenvälisiin hankkeisiin. Varmaan se goodwill niin kuin Eurooppa ja Yhdysvaltojen välillä, Yhdysvaltojen lähialueiden välillä voisi parantua, joka sitten tietysti tarkoittaa sillä tavalla, että Yhdysvallalle ei olisi niin kuin yksin tekemässä tiettyä asiaa. Nythän on ollut aika yksin esimerkiksi Kiinaa vastaan, että siitä tulee tämmöistä niin kuin liittoutumisen mahdollisuuksia. Mutta se tarkoittaa kyllä sitä, että tietyt asiat pitää Yhdysvaltain suunnalta sitten muiden hyväksyä. Mutta se, että heidän painotuksensa ja intressinsä muuttuisi, niin siihen minulla on vaikea uskoa. Kiitoksia. Tässä kohtaa muistutus. Kysymyksiä saa lähettää. Jatketaan täällä keskustelun merkeissä. Mennään kohta tuonne teidänkin kysymyksiin. Mut Mikko, mitäs tuosta nyt ei päällimmäisenä mieleen? Aika paljon oli asiaa, mutta niin kuin, miten noin salkuhoitajana tuosta Hannan näkymistä, niin sanoisit, mikä tuntuu sun elämässä? Varmaan mielenkiintoisin on nimenomaan tämä niin kuin vajaan kahden kuukauden päässä olevien vaalien tilanne ja sitten nimenomaan näiden kahden vaihtoehdon, että millä tavalla maailma muuttuu. Ja ihan samalla tavalla olen Bidenin ohjelmaa yrittänyt niin kuin ymmärtää ja hänellä ehkä se niin kuin heikkous on ollut Trumpin niin kuin suhteen se, että äänestäjät pitävät häntä talousasioissa heikompana kuin Trumpia. Kaikissa muissa aspekteissa oikeastaan häntä pidetään niin kuin parempana, mutta Trump kerää pisteet tässä taloudessa ja sitten Biden on selkeästi pitänyt ikään kuin jollakin tavalla keksiä sanottavaa tältä puolelta. Mistä olen täysin samaa mieltä Hanna kanssa on se, että tällainen Buy America ikään kuin tavallaan sisäänpäin niin kuin omien etujen puolustaminen, niin se on tullut jäädäkseen. Ja siihen ei niin kuin vaikuta, niin kuin presidentin mahdollinen vaihtuminen niin kuin vaikuta. Toki se, niin kuin se tyylitapa ja tapa tehdä asioita voi muuttua, mutta se suunta on ehkä sama. Se mikä on ehkä niin kuin hyvin vaikea tässä vaiheessa sitten niin kuin sanoa siitä, mitä varmaa on se, että jos Trump tulisi valituksi toiselle kaudelle, niin minkälainen Trump me sitten nähtäisiin. Ja tämä sama dynamiikka on oikeastaan kaikissa tällaisissa kahden kauden Yhdysvaltain presidenteissä, että ensimmäisellä kaudella tavallaan heidän niin kuin tavoitteensa on kuitenkin tulla valituksi uudestaan, kun taas toisella kaudella heillä ei ole mahdollisuutta enää tulla valituksi kolmatta kertaa, ja heillä on sitten niin kuin se 4 vuotta aikaa sitten tehdä jotakin, millä he tavallaan ikään kuin haluaisivat jäädä historiaan. Ja mikä on sitten Trumpin suunnitelma tälle mahdolliselle toiselle kaudelle, niin siitä me tiedetään aika vähän. Ja tämä ikään kuin Kiinan niin kuin nousun pysäyttäminen, mikä oli varmaan ensimmäisellä kaudella niin kuin selkeä teema, niin kuin ehkä jonkinlaisessa huonossa skenaariossa se voisi ottaa lisää kierroksia. Ja sitten se, että Trump, jos hän oikeasti olisi valmis niin kuin kiihdyttämään tätä konfliktia niin, että Kiina saataisiin jollakin tavalla polvilleen. Ja tässä on tällainen esimerkki, että aikoinaan, jos tämä nyt on vähän ehkä kaukaa, mutta Reagan
aikoinaan tällaisella niin kuin asevarustelulla toi niin kuin romahdutti Neuvostoliiton, niin jos Trump saisi niin kuin kauppasodalla niin kuin Kiinan kommunistisen puolueen niin kuin nurin, niin siitähän tulisi melkoinen suuka hattuun, mutta näin niin kuin sijoittajana niin kuin kuulostaa niin kuin kohtuullisen pelottavalta 4 vuodelta, jos tällaista lähdetään sitten niin kuin rakentamaan tai yrittämään. Niin, että haaste taitaa olla se, että Kiina ei nyt hirveästi ole hävinnyt tässä sodassa vielä tähän mennessä, että niin kuin pitkä matka on siihen, että Trump voi julistaa niin kuin tämän ehdottoman voittonsa tähän näin. Kyllä, ja toisaalta sitten ehkä mihin tässä jo viitattiin, oli se, että Trumpilta tavallaan ehkä sitten puuttuu niin kuin resursseja ja sellaista niin kuin ohjelmaa, että se tuntuu, että hänen politiikkaansa on enemmän sellaista niin kuin lyhytaikaista, että sitten että hän lähtisi tällaiseen niin kuin monivuotiseen kampanjaan ja jotenkin rakentaisi sellaisen niin kuin sota- tai hyökkäyssuunnitelma, nyt puhutaan niin kuin kauppapolitiikasta onneksi, mutta niin siis se tuntuu ehkä vähän vaikealta, mutta saan nähdä minkälaisen, sitten jos meillä on Trump niin kuin ilonamme toiset 4 vuotta, niin että saa nähdä, minkälainen presidentti meillä on sitten pyörittämässä tätä showta. Miten näin vielä peruspeilin katsottuna, että Trumpin presidenttikausi oli sen korona-asti nyt hienoa osakesijoitusaikaa, eikä sen jälkeen, kun se ei ole huonoa, koska nyt ollaan takaisin tultu sinne, mistä lähdettiin, niin onko Trumpista huolimatta vai Trumpin ansiosta noin niin kuin sun silmissä? No, varmaan suomalaiset, jos saisivat valita Yhdysvaltain presidenttinä, Trump ei ehkä tulisi tullut valituksi, eikä varmaan jatkossa enää tulisi valituksi. Ja suomalaisten ajattelussa varmaan niin kuin korostuu tällaiset niin kuin tasa-arvokysymykset ja jonkinlainen niin kuin globaali reiluus ja tällaiset asiat. Niin kuin, tämä on ehkä vähän kylmästi sanottu, mutta nämä asiat, niitähän ei ole niin kuin pörssissä, että siellä ei ole ihmisoikeusosakeyhtiö ja osakkeet nousisi tai laskisi tällaisten suhdanteiden mukaan. Ja sitten niin kuin pörssissä katsotaan niin kuin osakekohtaisia tuloksia ja niin kuin korkotasoa ja tällaisia. Ja kyllähän Trump on sitten niin kuin tehnyt asioita, jotka on tukenut pörssiä. Eli 2018 verouudistus, yhtäkkiä amerikkalaiset pörssiyhtiöt maksoivat paljon vähemmän veroa tuloksesta, mitä olivat koskaan aikaisemmin tehneet tai ainakaan pitkään aikaa tehneet. Niin totta kai se nosti sitten tuloksia ja se nosti kursseja. Ja sitten nyt Bidenin osalta ehkä se iso kysymysmerkki on sitten, että millä tavalla hän sitten rahoittaa näitä joitakin ohjelmakohtiaan. Ja hän on puhunut sitä, että tämä yritysverotuksen, niin kuin, sitä voitaisiin jollakin tavalla ehkä ottaa takaisin. Ja siihen varmaan liittyy ihan sitten osakekurssien kannalta niin kuin riskejä. Että jos jotkut puhuu sitä, että se voitaisiin ottaa puolittain takaisin ja jotkut uskoo, että se menisi kokonaan takaisin. Ja jos tällaisia sitten lähdetään hinnoittelemaan, niin se voi olla niin kuin riski. Trump sai tai siis kun hän aloitti, niin oli vahva suhdanne ja nyt sitten tämä viimeisenä vuonna nähtiin tämä koronataantuma ja niin kuin toki hän ottaa kovasti kunnia itselleen, mutta kyllä nuo suhdanteet monesti sitten vaihtelee näistä presidenteistä huolimatta. Että Näin se on monessa kohtaa ollut. Joo, ja siis on täysin totta, että ne veron alennukset oli satoa kyllä nätisti yritysten laariin, satoa osakemarkkinoiden laariin, mutta toisaalta tuossa tuli siitä mieleen, kun näytti sitä äskeistä käppyrää, että mitä Yhdysvalloissakin tehtiin jo reipasta valtion alijäämää, että kyllähän tässä niin kuin valtio nätisti sponsoroi sitten yrityksiä ja myöskin osakemarkkinoita siinä kohtaa jo. Kyllä tässä tämä ehkä pankkirin suusta outo ajatus, mutta kyllähän tässä tavallaan sekä valtiot että keskuspankit ovat joutuneet jollakin tavalla näiden niin kuin markkinoiden vangiksi, että monet toimijat, vaikka heillä ehkä nyt suoraan mandaattia ei ole tukea osakekursseja, mutta tuntuu, että niin kuin viime vuosina ollaan menty entistä enemmän siihen suuntaan, että se on se mittari tai se niin kuin tekijä, mitä jollakin tavalla optimoidaan. Ja sitten sekä keskuspankit, toki heillä nyt on sitten se, että kun se inflaatiopeikko ei ole siellä ollut niin kuin pakottamassa toiseen suuntaan, he ovat voineet tehdä sitä, mutta sitten tuntuu, että monenlaiset toimijat, joilla on ollut ehkä aikaisemmin muita intressejä, niin sitten katsovat, että se pörssikurssien kehitys on jonkinlainen niin kuin menestyksen mittari, ja eikä vähiten sitten Trump, joka nyt ihan suoraan omissa piiteissään sitten jatkuvasti viittaa pörssikurssien tasoon ja sitten kertoo, että kuinka se johtuu nimenomaan hänestä. Joo, tuo kauppasta varmasti se isompia kysymyksiä. Täällä kysymyksiä siis saa tosiaan lähettää edelleenkin. Täällä on jo tippunutkin ihan kivasti. Tässä täältä tämmöinen esimerkiksi, että
Suurin osa kohutuimmista kauppasodan käänteistä on varmasti myös Trumpin showta, etunoja ja punnerruksia omalle yleisölle, mutta mitä vaikutuksia pitkittynyt kärhämönti USA ja Kiinan välillä saattaa aiheuttaa pitkällä aikavälillä? No, hyvä kysymys. Niin se tosiaan niin kuin tietyllä tavalla kaikki nämä tariffsodat on showta, ja Trumpilla on ollut niin kuin hyvin tämmöisesti niin kuin lyhyt. Paljon tuli yllätysmomentteja ja paljon tätä puhuttu, että rankaistaan Kiinaa, että rankaistaan koronasta ja rankaistaan näin. Kyllähän se niin kuin Kiina, joka katsoo niin kuin pitkälle, niin saa entistä enemmän niin kuin katsomaan sisäänpäin ja ammentamaan siitä sisämarkkinoista ja laittaa ehkä niin kuin ahtaalle, vielä ahtaamalle länsimaisia yhtiöitä, jotka toimii Kiinan markkinoilla ja haluavat myydä kiinalaisille, se on selvä. Mutta mä en usko, että tämä niinku tariffimiekkailu sillä tavalla on sellainen, joka jättää niinku pitkäaikaisimmat jäljet, jos nyt presidentti vaikka vaihtuisi. Kyllä niinku ajatus siitä, että Kiina ja Yhdysvallat, Kiina on ollut halukas myös Yhdysvaltojen kanssa niinku samaan pöytään siitä huolimatta, että siellä on ollut presidentti Trump. Semmoista suurempaa, mitä on nähtävissä nyt, kun Kiinan ulkoministeri Wang oli Euroopassa. Hän alkoi sanoa julkisesti sama asia Macronille ja eurooppalaisille, että irrottautukaa Yhdysvalloista. Sitä se varmasti ajaa, että kolmannet maat, Japanilla ja muutamalla muulla Aasiamaalla on myös tämmöinen niin kuin Kiinan riippuvuuden vähentämisohjelma, mitä valtio rahoittaa. Että kyllä se niin kuin jakaa tämä Trumpin tyyli maita molempiin suuntiin, mutta ehkä ei strategisesti, kun Kiina ajattelee aina niin kuin pidemmälle ja heillä tarvitsee ehkä se lyhyen aikavälin imagovoittoja, niin ehkä toivottavasti päästään pitkäaikaisempaan strategisempaan näkemykseen myös muissa maissa. Se on ehdoton Kiinan vahvuus, se on niin kuin pitkäaikainen strateginen ajattelu, ja se ei ole Trumpin hallinnossa ehkä ollut kaikista vahvin puoli. ei varmastikaan ollut. Joo, kyllä se nyt on sinänsä niin, tässähän totta kai voidaan ajatella niin, että niin kuin kauppasotahan on oire. Kyllä. Oikeastihan me taistellaan, tai ei me taistella, valitettavasti Suomi ei ole mukana taistelemassa, mutta niin kuin maailman herruudesta noin niin kuin pitkään. Tietenkin meillä oli suvereeni Yhdysvaltain aika maailmansotien jälkeen aina tähän 2010-luvulle, ja Kiina on nyt aika nätisti pelannut omaa peliään tuolla taustalla ja levittänyt niitä lonkeroitaan sieltä, ja siinä mielessä tosiaan helppo nähdä, että eihän tämä kauppasota niin kuin, ei ole ensinnäkään niin kuin itse tarkoitus, se on niin kuin tulosta tästä ja se on keino, että tätä taistelua käydä, ja toisaalta se, että ei se sitä Trump tai Biden, niin sitä saada lisää. Ei, se on nimenomaan se tietysti, että meillä on niin kuin, Kiina on myös käyttää suurta taloudellista valtaa. Ja se ei tule poistumaan pitkään aikaa tämä asetelma ja mihin se sitten taipuu. Ja tietysti ja myös oire niin kuin ehkä teollisuuden murroksista, tietty teollisuus, myös se, että tiettyihin teollisuuden alojen murros ja kilpailukykyongelmathan siihen aina kauppapolitiikkaa sitten sotkeutuu. No aina tässä on tullut kysymyksiä taas täällä. Näin. Jos Biden tulisi valituksi, voi olla mielenkiintoista seurata kurssien ohella USA-Venäjän suhteiden kehittymistä Kiinan suhteiden ohella. Tuoko Biden toivoa kehittyville markkinoille? No, se Venäjän kysymys on hyvä. Tarina kertoo, että Biden on tunnettu tämmöisenä Venäjän haukkana, Washingtonin haukkana, mutta se tietysti saattaa tuoda jopa uskottavuutta. Ja tietysti kyse on siitä, että mikä on Venäjän taloudellinen rooli ja mitä vähemmän maailma riippuu niistä raaka-aineista, niin Venäjä ei ole nyt ollut niin kovin relevantti tässä talous- ja kauppapoliittisessa keskustelussa, joka on silloin, kun puhutaan paljon öljystä ja kaasusta, niin silloin on. Mutta kehittyville markkinoille mä näen lukavana ja myös tietysti Euroopalle hereillä pitävänä sellaisen eron, että Biden haluaa aloittaa lähialueista, koko Amerikan niemimaasta ja sitten Euroopasta. Ja Trumphan on niin kuin käynyt Saudi-Arabiassa hänhän on käynyt vähän eri puolilla maapalloa tekemässä vähän erilaisia asioita. Ja Bidenilla ja demokraatilla on aika vahva se niin kuin luontainen, että mistä aloitetaan, mistä sitä koalitio rakennetaan. Se ei ole lyhyen aikavälin juttu, mutta sillä voi olla pitkällä aikavälillä suuri merkitys. Niin, tämä on mielenkiintoinen keskustelu tässä käyty niin kuin tuolla, että varmaan
Venäjä haluaa Trumpin periaatteessa, se on taas spekulaatio mielessä, mutta se mikä meillä on ollut keskustelussa, niin että Kiina, kumpaa Kiina itse asiassa haluaa, koska periaatteessa Biden olisi varmaan niin kuin neuvoteltavissa oleva helpommin kuin Trump, ennakoitavampi, mutta toisaalta, jos nyt ajatellaan vähän ilkeämielisesti, niin Trump taas hajottaa muuta maailmaa, jolloin niin kuin, jos tulisi Biden, niin se voisi yhdistää muita maita sitten tässä tilanteessa, ja jos Kiina on Yhdysvaltain sanotaan nyt vähän vastustaja vaikka, niin siinä tilanteessa se voisikin olla, että Trump olisikin parempi, joka pitää niin enemmän muun maailman sekaisin tässä. No, tämä voi olla just se, että Trump on aiheuttanut paljon tietysti harmia myös harmaita hiuksia toiminnallaan, mutta ehkä Kiinassa se keskustelu kuitenkaan ei ole niin henkilöitynyt ja siellä tämmöistä niin kuin vastakkainasettelua länsimaita kohtaan niin pitkään se ei ole täysin henkilöitynyttä, kun taas ehkä sitten monessa muussa maassa olisi sympatioita Yhdysvaltoja kohtaan, mutta he saattaa olla edään antipatiat vähän henkilöityneitä. Mutta se, mitä Kiina on taas kerran niin kuin tehnyt paljon ja fiksusti, on käynyt sijoittamassa esimerkiksi tiettyjä yhtiöihin infraan Afrikassa kolmansissa maissa, jotka ei ole millään tavalla niin kuin ollut Yhdysvaltojen tämän hallinnon raadarilla. Ja silloin tietysti, kun tämä koalitio laajenee ja maailman Yhdysvallatkin voi katsoa johonkin muualle kuin omaan napaansa, niin silloin tämä niin kuin toiminta kolmansissa maissa, taloudellinen toiminta, raaka-aineiden hankinta tulee tietysti valokeilan alle. Ja niin ajattelisin myös, niin kuin sanot, että on asioita, jotka voi olla Bidenin valinnassa sitten muuttaa asetelmia tai tuoda valokeilaan sellaisiin asioihin, jotka on päässyt valokeilaan, niin kuin Kiinan investoinnit vaikka Afrikassa tai Latinalaisessa Amerikassa, niin ne voi nousta uudestaan valokeilaan Bidenin myötä. Tämä on ihan erityyppinen kysymys täältä näin. Tai Mikko niin kuin vastaamaan sanoistaan, kun meni sanomaan globaali reiluus mainittu. Voiko vastuulliset yritykset pärjätä vastuuttomien rinnalla? Onko muuten Kiinan markkinoilla vastuullisesti toimivia yrityksiä? Joo, mä pääsin mainita tämän globaalin reiluuden. Mä ehkä viittasin enemmän tällaiseen valtioiden valta-asetelmiin siihen, että missä määrin nämä niin kuin globaalit niin kuin isot valtiot sitten niin kuin ajavat niin kuin omalla voimallaan sitä omaa etuaan ja missä määrin he sitten niin kuin jakavat sitä valtaa tällaisten niin kuin monenkeskisten organisaatioiden ja myydä muiden kautta. Eli se oli ehkä enemmän tällä puolella. Tuohon yritysten vastuullisuuteen sinänsä niin kuin, sijoittajat entistä enemmän katsovat niin kuin, ja arvioivat ja tekevät sijoituspäätöksiä yritysten vastuullisuuden perusteella ja varmasti niin kuin, vastuullisuus alkaa olla kilpailuoitu yrityksille. Se, että onko Kiinassa vastuullisia yrityksiä, ihan varmasti on. Ja jopa, niin kuin, no, jos nyt tässä, meillä on esimerkiksi ESG-rahasto, joka sijoittaa muun muassa kiinalaisiin yhtiöihin ja niistä yhtiöistä on saatavissa ja ihan niin kuin informaatiota siitä, että miten nämä yhtiöt toimii. Jos miettii, että mitä se vastuullisuus siellä on, niin itse asiassa aika paljon siellä voi niin kuin korostua tällainen niin kuin hallintotapaan liittyvät asiat, eli yhtiöt, että onko siellä, ketä siellä on hallituksessa ja miten tällainen, niin kuin se yhtiö toimii lähipiirissä kanssa, että niin kuin, jakautuuko niin kuin hyvä sitten osakkeenomistajille niin kuin se pitäisi jakautua. Ja tällaiset kysymykset korostuu siellä. Totta kai siellä on ympäristökysymykset ja muut on myös, mutta ehkä verran erona tähän niin kuin länsimaiseen sijoitusuniversumiin. No joo, otetaan taas vähän hypätään eri aiheeseen. Niputetaan kaksi kysymystä, josta mä otan itse kopin, eli onko koko maailma hetkisen kuluttua tai jo nyt Japanin tiellä, ehkä toi oli totemus eikä kysymys, ja toinen oli mielipide kullasta sijoituskohteena, ja mä nyt niputan nämä kaksi asiaa vähän samaan asiaan, että kyllä mä pitkälti olen sitä mieltä, että me ollaan aika lailla Japanin tiellä, eli Japanissahan valtio on velkaantunut 25 vuotta, ja keskuspankki on rahoittanut sitä, että me ollaan muut tässä nyt tulossa perässä, Eurooppa meni ensin, ja nyt oikeastaan koronan myötä sitten jenkinkin täysmittaisesti. Se, mikä siellä on äsken näytti, se kuva sieltä peikosta virkuttelemassa, niin se vaan niin kuin odottavan aika siihen, että se inflaatio sieltä tulisi, mitä paljon puhutaan. Japani haluaisittava esimerkki, että ei sitä ole tullut. Miksi kulta on ostettu? No sen takia, kun on pelätty sitä inflaatiota. Et siinä mielessä tämä joutuu vähän niin kuin niputtaa asian toiseen, että kulta on erinomainen sijoituskohde, jos uskot ja näet, että se inflaatio sieltä karkaa, koska kultahan on inflaatiosuoja.
pitkältikin. Se on turvasatama. Ja siksihän sitä, niin kun sen hinta nousi tässä tänä vuoden alkupuolella niin paljon. Eli periaatteessa, jos uskot, että ollaan Japanin tiellä, niin kulta ei ole hyvä sijoituskohde toistaiseksi, koska silloin inflaatiota ei ole. Eli vasta sitten, jos niin kun näet, että tulee muita ongelmia kuin deflaatiota, niin sitten se kulta on mielenkiintoinen. Suojaavana elementtinä ehkä tällä hetkellä saatossa sillä on paikkansa. En mä sitä niin kuin yhtään lähde kiistämään. Korostakaa, mitä saa, niin ei kullastakaan saa muuta kuin sen hinnan muutoksen. Mutta otetaan vielä ihan tähän loppuun. Hyppää tänne vanhan mantereen puolelle. Ei tullut tästä Brexitistä paljon puhuttua, mutta täällä on kysymystä. Eli jos britit vaihtavat ikäviä kapuloita EU-eroneuvotteluiden rattaisiin, mitä vaikutuksia niin sanottu vaikea Brexit saattaa aiheuttaa markkinoille? Se, että nyt tietysti kun on mahdollista taas tämä vaikea Brexit, että kaikki katkeaa ja kaikkihan ei missään vaiheessa katkennut, koska oli erosopimus. Ja se, että mistä nyt uutisoidaan, niin puhutaan tietysti paljon kalastuksesta ja valtiontuista näin, mutta se mitä siellä takana on, mä luulen, että tulee paljon yllätyksiä, että sitä ei välttämättä, en osaa sanoa, mutta kun moni yrityskään ei tiedä esimerkiksi, että jos nopeasti vetästään jotain kasaa viimeksi, tästä erosopimuksesta jäi esimerkiksi rajat ylittävät tietovirrat kokonaan pois. Ja sehän on iso juttu, koska se vaikuttaa kaikkiin toimialoihin. On sellaisia, mitä ei ehditä ottaa huomioon, kun tulee kiire, kun ei ole mitään yhteistä luonnosta, jossa on nämä kaksi kipukohtaa, vaan ei olla päästy edes neuvottelemaan. Ja mä uskon, että se tapahtuu sillä tavalla, että ensin tulee riemu, nyt ollaan päästy johonkin pikkusopimukseen, ja sitten pikkuhiljaa, että Herra Jumala, oho, ja sitten, että miten niitä päästään fiksailemaan. Mutta sieltä tulee varmaan semmoisia niin kuin unforeseen consequences, sen takia, että lähdetään ikään kuin yhtäkkiä, kun ei kauppakumppaneita oltaisi oltukaan. Ja ne julkaistut tariffitasot ei ole se juttu. Että tuli vähän tariffia tai ei, että kauppakäynnistä voi tulla hetkeksi kalliimpaa, totta kai. Mutta sieltä voi tulla sellaisia yllätyselementtejä jollekin toimialalle, joka ei ole sitä ajatellut. Ja mä ajattelisin nimenomaan tällä niin kuin digitaalisella puolella, kun ollaan niin yhdessä, että sitä pitää miettiä. Ja koska ollaan USAsta puhuttu, niin Britanniahan lähti ensin neuvottelemaan EU ja USA:n kanssa samaa jalkaa. Ja USA-neuvottelut ikään kuin katkes, ja ne katkes siihen, että Britannia, monta tarinaa, mutta piti kiinni EU-tuotanturvastandardeista maataloudessa. Kloorikana nousi symboliksi, mutta tietysti siinä tapauksessa, jos näyttää taas siltä, että EU:n kanssa ei päästä mihinkään järkevään tulokseen. Sitten tietysti se USA-faktor-standardeista väännetään. Brittien omat standardit tuskin leviää maailmalle. Eli sitten se tuo tähän niin kuin USA-keskusteluun pontta sekä EU-USA että sitten USA-Britannia sillä tavalla. Mutta uskon, että jos tulee nopea rykästy sopimus, niin sieltä tulee paljon yllätyksiä, joka sitten saattaa tulla yrityksille itselläänkin yllätyksiä. Eli valitettavasti meillä on näitä poliittisia yllätyksiä, että riittää tässä vähän muualla kuin siellä Jenkkilän puolella. Mutta viimeinen kysymys, kumpi voittaa, Biden vai Trump, ja mitä väliä? En osaa sanoa, kumpi voittaa, koska siellä on joku tämmöinen veteraaniskandaali voi tapahtua vielä toisinkin päin. Ja esimerkiksi joku tämmöinen paperi vuotaa, että Bidenilla oli aikaisemmin löysä Kiinan politiikka, tai joku vastaava, joka saa sitten alkaa leimaamaan tätä. Eli jos kaikki jatkuu nykyisellään, Biden voikin voittaa, mutta uskon, että tulee vielä parit savuavat aseet. Ja sitä väliä sillä tietysti on, että ehkä ennustettavuus lisääntyy mihinkään suureen optimismiin, että maailma muuttuu rauhaisaksi paikaksi ja Yhdysvallat muuttuu, mutta ennustettavuus lisääntyy. Sitähän kai yritykset ja markkinat kaipaavat jonkinnäköistä ennustettavuutta ja joskus hitaat neuvottelut on ihan hyvä juttu. Mikko, kumpi voittaa ja mitä olisi markkinat reagoi? En tiedä, mutta kumpaa? mutta sen tiedän, että Trump ei tule katsomaan kiltisti hiljaa seuraavaa 7 viikkoa, jos edelleen näyttää siltä, että hän on ehkä häviämässä. Hän tulee tekemään jotakin niin kuin kääntääkseen vielä pelin. Eli hän ei tyydy siihen niin kuin todennäköiseltä näyttävään niin kuin tappioon. Sitten kumpi valitaankaan, niin Bidenissa on tosiaan tämä niin kuin yritysveroriski Trumpin show. Me ollaan nähty 4 vuotta ja se olisi 4 vuotta lisää siinä. Niin kuin, ja Trumpilla ei ehkä sellaisia niin kuin suuria niin kuin ohjelmia tai muita ole. Sitten me vaan niin kuin kelluttaisiin tässä vähän niin kuin tähänkin asti.
Herättää saamulla uuteen twiittiin. Niin kuin tähän tietysti. Eikä ne ole varmaan twiitit lopu, oli ihan presidentti tai ei. Mä sanon, että mä veikkaan, että Biden voittaa, jos niin kuin hänen terveytensä kestää, joka on nyt tässä oma kysymyksensä sinänsä, että kun nuoret herrat siellä taistelee, niin siinä mielessä tämä on tosi vaikea tilanteena. Mitä markkinoille tapahtuu, niin mä muistelin sitä 2016, jolloin olin täysin väärässä. Luulin, että Trump häviää ja luulin, että osakkeet laskee, kun Trump voittaa. No Trump voitti ja osakkeet lähti nousuun 3 tunnin laskun jälkeen, niin kuin silloin vaalien jälkeen siinä aamuna. Nyt mä luulen, että kaikki muutkin miettii sitä vaaleja, tai 4 vuoden takasta ne sen takia ostaa osakkeita, koska ne odottaa, että vaalien jälkeen tulee ralli. Ja niinpä se ralli tulee ennen vaaleja ja vaalien jälkeen voi tulla pettymys. Eli tässä on tämmöinen mun heittämä vakioveikkausrivi tähän kohtaan, mutta tosiaan mielenkiintoinen syksy meillä on edessä, meillä on paljon muuttujia. Ihan varmasti nähdään paljon liikettä osakkeissa. Me ei lähdetä tällä hetkellä ottaa nyt voimakkaasti kantaa siihen, että kumpaankaan suuntaan meillä on neutraali. Me nostettiin osakkeet neutraaliin tuossa loppukesästä. Mennään neutraalissa, ollaan mukana markkinoilla, nähdään niitä tukevia tekijöitä, matalia korkoja, talouden elpymistä ja jossain kohtaa se rokotekin, mutta toiselle puolelle odotukset on kovat ja se tulee vastaan. Se on nyt nähty viime päivinä. Lopputulemana osakkeet menee vähän näin, ei selkeitä suuntaa. Ja siinä mielessä tämmöinen niin kuin varaudu kaikkeen, mutta nauti myöskin tuotoista, niin on ehkä tällä hetkellä se lähtökohta. Mut kiitoksia kaikille mukana olijoille. Kiitoksia Hanna, kiitoksia Mikko ja kiitos kaikille kuulijoille. Ja lokakuussa sitten taas palaillaan vähän ennen vaaleja sitten uusien aiheiden tai sitten vaalipäivityksen kanssa. Katsellaan. Moi moi.